Venäjä on mahdollisesti vahingoittanut Suomen ja Viron välistä kaasuputkea. Mihin hyökkäys kahden NATO-maan kriittistä infraa vastaan voisi johtaa? Terroristijärjestö Hamas puolestaan hyökkäsi Israeliin ja teurasti lukemattomia siviilejä. Studiossa nyt presidenttitentissä entisen hallituksen ulkoministeri Pekka Haavisto. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ennen kuin mennään näihin ajankohtaisiin asioihin, niin puhutaan vähän näistä presidentinvaaleista. Sinä olet sanonut, että pidät Ståhlbergia parhaana presidenttinä. Mikä teitä yhdistää? Onko teissä jotain yhteistä? No, olen kunnioittanut aina Ståhlbergin elämäntyötä siinä, että hän loi tämän suomalaisen hallitusmuodon, oli tietysti vahvasti tasavaltalainen ja hyvin vaikeana aikana tasapainoili Suomessa, sisällissodan jälkeisessä Suomessa, jossa kaikki piti ottaa huomioon. Ja tietysti hän joutui sitten vuonna 30 kyyditykseen, Lapuan liikkeen kyyditykseen, ja siinäkin mielessä, niin kuin voi sanoa, teki kyllä palveluksensa demokratialle. Se oli Kansallisteatterissa katsomassa tuota näytelmää, kuten minäkin olen ollut. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Kyllä. Minkä takia sinä haluat presidentiksi? No, ajattelen niin, että seuraavat 6 vuotta tulee olemaan erittäin haastava Suomen turvallisuuden, Euroopan turvallisuuden kannalta, ja se kokemus, mitä itselläni on erilaisista kansainvälisistä tehtävistä ja nyt sitten 4 vuotta ulkoministeriä, niin ajattelen, että on sellaista kokemusta, joka siinä tehtävässä on hyödyksi. 2 kertaa olet aikaisemmin jo pyrkinyt, mutta nyt uskot, että 3. kerta toden sanoo. Minkä takia nyt olisi toisin kuin aikaisemmin ja sinut valittaisiin? No, asetelmat on tietysti aina jokaisessa vaalissa erilaiset. Silloin 2012 vähän yllättäenkin löysi itseni toiselta kierrokselta Sauli Niinistöä vastaan. Silloin oli vahva tuki muualtakin kuin vihreistä, ja oikeastaan nyt kun sitten harkitsin tätä ehdolle lähtöä, niin tuli paljon yhteydenottoja nimenomaan vihreiden ulkopuolelta, jotka kannustivat siihen, että voisivat äänestää ja voisivat tukea presidentinvaaleissa. Et ole nyt vihreiden ehdokkaana. Minkä takia, että vihreillä ei tietenkään kovin hyvin mene, että onko se puolue jollain tavalla jopa rasite? No, ei se rasite ole, mutta presidentin tehtävä on tietysti sellainen, jossa se puoluepoliittinen viitta jätetään harteilta ja ollaan sitten koko Suomen palveluksessa ja ei toimita puoluepolitiikassa. Ja tehtiin tosiaan se ratkaisu, että tehdään tämmöinen valitsijayhdistys, johon sitten saattoi tulla mukaan kuka vaan, ja kerättiin nyt sitten toistaiseksi 48 000 kannattajakorttia. Me ollaan tavattu kaikki ne ihmiset ja keskusteltu heidän kanssaan. Se oli tietysti, se on osa sitten jo kampanjaakin tämmöinen nimienkerro. Nimienkerro jatkuu edelleen, vaikka tuo määrä on tullut jo täyteen ajat sitten. No, se jatkuu sen takia, että meillä on yhteydenottoja Outokummusta ja Hämeenkyröstä ja ties mistä, josta sanotaan, että missä voisin kirjoittaa kannattajakortin. Ja nyt sitten, kun kierretään maata vielä, niin otetaan kannattajakortit mukaan ja niitä voi vielä täyttää. Nyt täytyy kysyä Mika Aaltolan uusimmasta kirjasta, jossa hän roimii teitä ehdokkaat ja varsinkin sinua erittäin kovilla sanoilla. Ja sanoo, että olet taustalla häärivä vaikuttaja, joka on hyvä vain, jos sinulle kerrotaan tarkasti, että mitä pitää tehdä. Niin miltä kuulostaa? No, en ihan tunnista itseäni tällaisesta kuvauksesta. Olen usein ollut se ensimmäinen, joka on tehnyt asioita, tietysti aikanaan vihreän liikkeen perustaminen. Sitten jos ajattelee Suomen tätä NATO-tietä ja muuta, niin olen mielestäni ollut kyllä aika lailla eturivissä tekemässä päätöksiä. Et en ole taustavaikuttaja, vaan näkyvästi eturivissä. Ja hän sanoo myös, että keväällä 22 oli eduskunnassa puhumassa vihreille, ja sen jälkeen hän sanoo saaneensa jälkeenpäin sinulta välikäden kautta niin jotain myllykirjeitä tai paheksuntaa ja moitteita siitä, että hänen esiintymisensä oli liian NATO-mielinen. Niin mistä tässä on kyse? Tätä en kyllä tunnista, että tämä en käytä sanansaattajia, en lähetä ketään puolestani kertomaan. En tätä kohtaa suoraan sanon ymmärrä. Valehteleeko hän? En tiedä ollenkaan, mistä tiedot ovat, mutta en itse tätä tunnista. Eli tällaista ei ole tapahtunut? En muista mitään tällaista tapahtunut. Hän puhuu niin kuin poliittisesta painostuksesta ja sanoo, että kun linjoja pitkin lähestytään moittien vapaan tutkimuslaitoksen johtaja, niin se voi saada aikaa linjan muuttumista, mutta ei olla tuota mikään Unkari. No, hän syyttää sinua käytännössä aika poliittisesta painostuksesta. Joo, en kyllä muista lainkaan. Hänhän on tutkijana, hänet on pyydetty vihreiden ryhmään muun muassa sitten maanalaisiin tiloihin, jossa käsiteltiin tätä NATO-kysymystä. Hän on siellä pitänyt oman esityksensä. Siellä oli muitakin alustajia, että en muuta tästä tilanteesta oikeastaan edes muista. Hän kutsuu teitä muita ehdokkaita myös tunkkaisiksi hahmoiksi, näennäisdialogimiehiksi ja suhmurointeihin osallistuneiksi. Niin mitä ajattelet siitä, että kilpakumppani tällä tavalla teistä kirjoittaa? No, toistaiseksi tämä presidentinvaalien tunnelma on ollut aika hyvä ja meillä on erittäin hyvä ehdokasjoukko. Mika Aaltola on pätevä tutkija, ansioitunut tutkija, ja sitten meillä on monia, jotka on olleet poliittisessa toiminnassa. Alexander Stubb tietysti, Olli Rehn, Jutta Urpilainen ja muut. Kaikilla on omat ansionsa, ja
presidentinvaalithan ovat sellaiset, jossa pyritään käymään asiallista Suomen tulevaisuuteen suuntavaa keskustelua ja joku sitten tulee sieltä valituksi. Ja minusta on ollut hyvä tässä näissäkin presidentinvaaleissa, että keskustelu on ollut hyvin asiallista. Mutta mitä ajattelet Mika Aaltolan kirjoituksesta, kun hän sanoo, että tunkkaisia hahmoja ja näennäisdialogimiehiä? No, parempi olla ajattelematta mitään. Keskittyä siihen olennaiseen, joka on se presidentin tehtävä. Presidenttiehdokkuuttasi tukevassa kansalaisvaltuuskunnassa on mukana iso liuta nimiä. Anssi Kela, Mikael Gabriel ja Lauri Ylöstä, Olavi Uusivirtaa, Darudea, Jare Tiihosta. Ne on kaikki viihdetähtiä, jotka ei liity millään tavalla politiikkaan. Niin miksi tämmöinen linja? No, meillä on siellä myöskin Jaana Pelkonen ja Esko Valtaoja ja tieteen ja tutkimuksen ihmisiä ja politiikassa mukana olleita ihmisiä. Mutta presidentinvaaleissa on tyypillisesti ilmiönä se, että hyvin tavalliset ihmiset, jotka ei ole olleet politiikasta kiinnostuneita, ne kiinnostuu presidentinvaaleista. Ja se on näkynyt tässä valtuuskunnan kokoonpanossa. Meillä on siinä satakunta jäsentä ja kun käytiin keskustelua tämän valtuuskunnan piirissä, niin huomattiin, että on hirveän hienoa tuoda hyvin erilaisia suomalaisia yhteen. Ja heitä on tässä kampanjassa tullut, heitä yhdistää se, että he haluaa vaikuttaa presidentinvaaleissa ja tehdä siinä oman panoksensa. Ja arvostan tietysti paljon sitä, että tällaisia ihmisiä on mukana. Valtuuskunnassa on puheenjohtajana muun muassa kokoomuksen entinen kansanedustaja Jaana Pelkonen, ja siellä on mukana myös Cheek, joka oli siis Sauli Niinistön kampanjassa aikoinaan mukana. Niin tämä on ilmeisesti viesti Alexander Stubbin suuntaan tai jonkinlainen näpäytys sinne päin. No, ei se varmasti viesti eikä näpäytys ole, mutta se varmaan osoittaa sen, että presidentinvaalit on henkilövaali, valitaan sitten kannattajien mielestä sopivin henkilö, äänestetään sopivinta henkilöä. Ja tässä tällaiset poliittiset kuppikunnat tai koulukunnat ei merkitse niin paljon. 2012 presidentinvaaleissa sanoit uskovasi demokraattiseen Venäjään ja siihen, että Venäjän kehitys ei tuo suuria turvallisuusuhkia Suomelle. Ja 2019 olit sitä mieltä, että EU:n pitäisi parantaa Venäjä-suhteitaan. Ja Viron entinen presidentti muun muassa silloin kritisoi sinua tuolla silloisessa Twitterissä. Ja toisit myös Suomen virallista linjaa siitä, että Nord Stream-hankkeet ovat pelkästään ympäristökysymyksiä, eivätkä esimerkiksi turvallisuusuhkia. Niin teitkö mielestäsi virheitä Venäjän suhteen? No, varmasti on niin, että näistä eri skenaarioista, jotka liittyy Venäjään, niin oikeastaan se kaikkein huonoin skenaario on toteutunut. Suomessahan tätä mietittiin myös eduskunnan tulevaisuusvaliokunnassakin, käsiteltiin näitä eri Venäjä-skenaarioita. Valitettavasti kaikkein huonoin on toteutunut. Jos katsoo tätä lähihistoriaa, taisin 2008 esittää, että Suomella pitäisi olla sukellusvenekapasiteettia, jos Nord Stream-putki toteutuu, koska sen putken valvonta on myöskin hyvin tärkeä, ja, tai vähintään sitten yhteistyötä Ruotsin kanssa. Tämä on minusta tärkeä asia. Kun puhutaan tästä 2019 ja tästä EU- ja Venäjä-kysymyksestä, niin silloinhan puuttuu oikeastaan tämmöinen suora dialogi, jota eri maat kävivät Venäjän kanssa, tuoden myös kaikki ongelmalliset asiat esiin. Ja sitten kävi niin, että korkea edustaja Borrell keväällä 2021 kävi Moskovassa, ja se oli täysin epäonnistunut käynti. Hän ei saanut sitä EU:n sanomaa esille. Itse tapasin sitten samana keväänä muutama viikko Borrellin jälkeen ulkoministeri Lavrovin Pietarissa, ja ainakin sitten Suomen puolelta tuli viestit esiin, tuli Navalnin pidätyskysymykset, tuli Ukrainan painostus ja Ukrainalta vallatut alueet, ihmisoikeuskysymykset, ja uskon, että meidän viestimme meni kyllä Venäjälle perille. Mutta teitkö omasta mielestäsi virheitä Venäjän suhteen? Arvioitko väärin? No, varmasti arvioin samalla tavalla kuin silloin arvioitiin, että näitä eri mahdollisuuksia on olemassa. Nyt kaikkein huonoin on toteutunut, ja tämähän voi muuttua vielä huonommaksi. Mm. Ilta-Sanomien mukaan sinä ulkoministerinä ajoit muita Schengen-maita löyhempää viisumikäytäntöä venäläisille, niin pitääkö tämä paikkaansa? No, ei ole oikeastaan tämmöisestä jonkun asian ajamisesta, vaan kysymys siitä, kun meillä 2019 tiukennettiin jonkin verran meidän lähetystöjen viisumiantotoiminnassa näitä kriteereitä itse asiassa sellaisesta asiasta, että pitää osoittaa, että on varat, joilla voi palata takaisin maahan. Mm-hmm. Ja siinä on sitten erilaisia tapoja, voi ottaa tiliotteita. Ja selvitysmatkasuunnitelmista myös kyllä, muun muassa. Kyllä. Ja Suomi oli silloin ainut Schengen-maa, joka ei vaatinut saanko kertoa tästä? Matkailijoita näitä. Eli meillä, me olemme naapurimaa, kun Pietarista tulee matkailija parilla kympillä bussilla, niin meillähän ei ole mitään sellaista tietyssä ainakaan ongelmaa, että tänne olisi jäänyt matkailijoita, rahattomia venäläisiä matkailijoita. Ja tämä vaatimus tästä, että pystyy osoittamaan paluumatkan korvauksen, niin jo oli tämä Schengen-järjestelmän mukainen, mutta Suomi, joka on tässä naapurissa, niin sehän on muutama kympin se paluumatka. Eli se on ihan eri asia tietysti lentää Madridiin tai,
Pariisiin kuin tulla Pietarista Helsinkiin ja sitten palata. Eli silloin koitettiin tehdä se mahdollisimman epäbyrokraattisesti. Se on ollut ainoa ohjeeni ja sitä on ymmärtääkseni noudatettu. Niin, syyskuun alusta 2009 alkaen vaadittavien lisätietojen ja liitteiden suhteen tulee noudattaa niin joustava linja kuin Schengen-sääntöjen puitteissa on mahdollista, viestitit tuollain. Niin, tämähän oli tilanteessa, jossa ei ollut tavallisiin venäläisiin matkailijoihin minkälaisia sanktioita, ja Suomi oli silloin suurimpia näitä Schengen-viisumien antajia. Mitään ongelmaa tietääkseni ei tullut näiden venäläisten osalta, että he olisivat jääneet varattomina Suomeen. Sehän oli se tämä Schengen-määräyksen tarkoitus. Hei, puhutaan nyt tästä venäläisten epäilystä iskusta. Suomi ja Viron väristä kaasuputkea vahingoitettiin sunnuntai-yönä ja tosiaankin teon takana näyttäisi olevan Venäjä, mutta Suomen valtionjohtajapuolue, puolustusvoimat eivät ole Venäjää tässä nyt vielä nimenneet. Niin, mitä sinä arvioit, onko teon takana Venäjä ja olisiko valtionjohdon pitänyt tämä jo nimetä? Tietysti tässä on tilanne, olen juuri tulossa ulkoasevaliokunnan kokouksesta, jossa saimme kuulla rikospoliisin ja puolustuksen ja muiden näkemyksiä tilanteesta. Tässä on menossa tilanne, jossa on menossa tutkinta siitä, että mistä tämä on aiheutunut. Ja ymmärrän, että joka tunti itse asiassa tämä tutkinta etenee samaan aikaan, kun tässä puhumme, niin tulee lisää tietoa ja näin poispäin. Jos menisimme niin, että ensin kertoisimme, kuka on syyllinen, niin miksi sitten edes tutkisimme? Et uskon, että tämä on aika järkevä järjestys. Ja varmasti meidän NATO-kumppanimme ja EU-kumppanimme myös odottavat, että on tarkkaa tietoa, mikä tämän on aiheuttanut, epäilläänkö, että se on tarkoituksellista vai olisiko joku vahingon mahdollisuus, jota nyt parhaillaan poissuljetaan. Ja sitten tehdään ne reaktiot. Et tässähän ei sinänsä niille reaktioille ole mitään sellaista hengenhätää, mutta on tärkeää, että tämä selvitetään. Sitten on tärkeää reagoida yhdessä. Jos tulet suoraan tuolta UAV:n kokouksesta, niin mitä siellä, et voi tietenkään kertoa, mitä siellä puhuttiin, mutta mikä se tilannekuva tällä hetkellä on? No, tilannekuva on oikeastaan se, että et hyvin tarkkaa informaatiota saadaan tunti tunnilta siitä, mitä mahdollisesti on tapahtunut, mikä tämän on aiheuttanut ja näin poispäin. En voi tietysti näihin mennä, mutta selvästi ei olla missään tapauksessa tyhjän päällä, vaan saadaan koko ajan lisää informaatiota. On tärkeää, että se informaatio kerätään ja meillä on sitten mahdollisimman tarkka kuva tästä tapahtumasta. Jos Venäjä paljastuu tekijäksi, niin miten siihen pitää vastata? No varmasti ajattelen, että erilaiset sanktiot, joita on käytetty tietysti jo tässä Venäjän hyökkäyssodassa Ukrainaa vastaan, ovat yksi keino, jolla sitten EU voisi myös yhdessä vastata tähän tilanteeseen. Ja tässä on ollut erittäin hyvä se, että sekä EU-maat, NATO-maat että esimerkiksi Yhdysvallat on reagoinut sillä tavalla, että ovat valmiit tarjoamaan Suomelle ja Virolle apua myöskin tässä tutkimuksessa, selvityksessä ja sitten muiden merenalaisten yhteyksien valvomisessa. Meillähän on tärkeitä yhteyksiä myöskin Suomen ja Ruotsin välillä ja on hyvin tärkeää, että tätä kaikkea selvitetään. Mutta tosiaan tilanne on nyt se, että Venäjä on mahdollisesti, jopa ehkä todennäköisesti kohdistanut iskun kahden NATO-maan kriittistä infraa vastaan. Jos tekijäksi paljastuu Venäjä, niin onko tässä kyseessä sotatoimi, joka aktivoisi 5. artiklan? No, Natossahan on siellä ennen 5. artiklaa. 4. artikla. Siellä on 4. artikla ja sitten siellä on muun muassa Villan huippukokouksessa määritelty ja muitakin toimia yhteisistä toimista. Ja silloin tietysti tämän asian tuominen, jos tällä näin olisi, kuten kuvaat, NATO-pöytään ja se keskustelun käyminen on tärkeä. Vielä on ennenaikaista sanoa, että minkä pykälän mukaan mitäkin tehtäisiin, mutta tämä pitää ottaa erittäin vakavasti, koska tässä sekä tietoliikenneyhteyksien vaurioituminen että energiayhteyksien vaurioituminen on tietysti osa tätä kriittisen infrastruktuurin siihen iskemistä. Mutta vuosi sitten Jens Stoltenberg sanoi, että tämmöinen kriittisen infran isku aktivoi 5. artiklan. No, se päätöshän on sitten Naton päätös, miten siinä menetellään ja mikä sitten on se toimenpide, mikä tehdään. Nyt on ehkä hieman liian aikaista vielä sitä määritellä tässä. Miten tämmöiseen pitäisi sitten vastata? Minkälaisia sanktioita sinne Venäjän suuntaan? Sinun mielestäsi, jos olisit presidentti, niin mitä tekisit? No, meillä on aikamoinen väline valikoima vielä sellaisia sanktiokysymyksiä, joita ei ole aikaisemmin käytetty, pankkitoimintaan liittyviä ja muita. Nämä on kaikki sellaisia, jotka sitten on hyvä siinä tilanteessa keskustella nimenomaan yhdessä Naton ja EU-maiden kanssa. Sanktiothan ovat tehokkaimmillaan vain silloin, kun sitten yhdessä niistä päätetään, että erilliset Suomen sanktiot ei tässä varmasti riitä. Suomi on varautunut tietysti erilaisiin uhkiin ja Petteri Orpo sanoi, että tämä tilanne saattaa jatkua, että saattaa tulla lisää kiusaa. Ja Supo sanoi juuri hetki sitten, että Venäjä on valmis toimiin Suomea vastaan. Niin minkälaisia uhkia sieltä voisi tulla lisää? No, silloin 22 keväällä, kun lähdettiin tätä NATO-prosessia viemään eteenpäin, niin silloin tietysti käytiin läpi oikeastaan kaikki merialueille, maa-alueille,
ilmatilaan kohdistuvat loukkausmahdollisuudet, mietittiin, mitä ne voisivat olla ja miten niihin vastataan. Ja sen lisäksi kaikki tämmöiset hybridi- ja kyberuhat. Ehkä todennäköisimmät ovat juuri sellaiset hybridi- ja kybertoiminnot, joissa ei välttämättä sitä teon alkuperäistä aiheuttajaa edes lopulta löydetä. Erilaista häirintää tietoliikenneverkkoihin, tietoliikennehyökkäyksiä ja tämän tyyppisiä, mutta hyvä pitää niin kuin koko valikoimaa esillä. Tarvitaan sekä perinteisen puolustuksen keinoja että sitten erilaisten siviiliviranomaisten toimintaa tässä. Ja niin kuin ollaan aikaisemmin nähty, niin ne tämmöiset iskut ja häirinnät voi saada hyvin, hyvin monia muotoja. Mikä on Suomen turvallisuustilanne tällä hetkellä? No, turvallisuustilanne tällä hetkellä tietysti on parantunut sitä kautta, että olemme Naton jäsen. Meitä suojaa Naton erilaiset toiminnot. Meitä suojaa myöskin se jatkuva tiedonvaihto ja yhteydenpito NATO-maihin, jolloin voidaan vertailla tietoja, saadaan tiedustelutietoja sitä kautta ja näin poispäin. Ja tietysti tilanne huonompi siinä mielessä, että elämme erittäin epävakaa Venäjän vieressä, että siihen kuuluu paitsi tämä Venäjän hyökkäys Ukraina ja Venäjän muut geopoliittiset toimet, niin Venäjän sisäisen tilanteen epävarmuus, jos kysytään, että miten Putinin seuraaja, presidentti Putinin seuraaja valitaan tai mikä on se mekanismi, millä Venäjän valtiojohto uusiutuu, niin mehän emme enää tiedä, mikä se mekanismi on. Ja kun näimme tämän Prigozhinin marssin juhannuksen aikaa kohti Moskovaa, niin kyllä minä ajattelin, että jos tämä laukaisisi niin kuin johdon vaihdon Venäjällä, niin kellä olisi se ydinaseen nappi seuraavana aamuna. Israel, jota pidetään maailman parhaana sotilastiedusteluna, niin heidät yllätettiin siellä housut kintuissa viikonloppuna. Oliko Suomi riittävän hereillä Venäjän suhteen? Tässä, että kun tämmöinen tapahtui, oltiin tietysti osattu arvioida, että tämmöistä voisi tapahtua. Mutta että... No kyllä, kun kuuntelee viranomaisia, niin kyllä me aika hereillä ollaan. Ja meillä on viranomaisyhteistyö on vielä tiivistynytkin tässä NATO-jäsenyyden alkaessa ja tiedonvaihto ja tilannekuva juuri sen takia, että me saamme myöskin muilta NATO-jäsenmailta enemmän tietoa. Mutta sitten tällaiset esimerkiksi putket tai kaapelit, kymmenien satojen kilometrien mittaiset yhteydet, niin siellähän ei joka metrillä voi sitä valvontaa olla, mutta varmasti mietitään niitä elektronisiakin keinoja, joilla tätä valvontaa voidaan parantaa. Tekikö Suomi virheen luopuessaan maamiinoista? No itse ajattelen niin, että kun puolustusvoimat sai tätä korvaavaa kapasiteettia ja pystyi kehittämään muita asetyyppejä, niin pidän sitä maamiinapäätöstä oikeana ottavan sopimukseen liittymisen sen vuoksi, että jos katsoo sitä kansainvälistä vaikutusta, niin maailmassahan on nämä jalkaväkimiina onnettomuudet vähentyneet sen takia, että jalkaväkimiinojen markkinat ovat oikeastaan käytännössä tyrehtyneet. Puhutaan sitten Hamasista, terroristijärjestö. Hamas teki ennennäkemättömän iskun Israelia vastaan ja teurasti lukemattomia äitiä, lapsia, vauvoja, isiä, perheitä, siviileitä. Ja tämä oli siis Israelille suurin menetys yhdessä päivässä. Kyllä. Lähihistoriassa. Ja Israel tuhoaa nyt Gazaa kortteli korttelilta. Niin kuinka vaarallinen tilanne meillä nyt tällä hetkellä tuolla Lähi-idässä on? No kyllä tilanne on erittäin vaarallinen ja olin yhteydessä tämän tapahduttua entisen ulkoministerikollegaan ja nykyisen oppositiojohtajan Jair Lapidiin. Ja hän on yksi niistä israelilaista, joka on kannattanut kahden valtion mallia ja pyrkinyt luomaan sellaista järjestelyä sille alueelle. Ja Israelissa käydään tätä sisäistä keskustelua siitä, mikä olisi pysyvä ratkaisu tähän. Mutta on tietysti erittäin tärkeää, että tässä tilanteessa osoitetaan kaikki solidaarisuus ja tuki Israelille. Ja pelkään, että tästä tulee niin kuin erittäin suuri verilöyly jatkossakin. Tietysti nämä Israelin toimet tulee olemaan hyvin rankat palestinalaisia vastaan. Ja tämä tulee vaikuttamaan stabiliteettiin varmasti Egyptissä, Jordaniassa. Libanonhan on hyvin herkässä tilanteessa, että tässä on kaikki mahdollisuudet semmoiseen suureen alueelliseen kriisiin. Valkoinen talo varoittaa eskalaatiosta, niin mitä nyt seuraavaksi tapahtuu? Tietysti Israel valmistautuu maa-operaatioon. Ne on kerännyt sieltä satoja tuhansia siviilejä tai reserviläisiä. Kyllä, Israel valmistautuu tällaiseen operaatioon ja tietysti yksi mahdollisuus on, että he pyrkivät puskemaan väestöä Gazasta poispäin kohti Egyptiä. Voi tulla suuri pakolaiskriisi siellä. Sitten ehkä seuraava reaktio voi olla palestinalaisten ja arabimaailman vasta protestit, mielenosoitukset, jotka saattavat heiluttaa hallituksia tällä alueella. Ja se tietysti, mitä Hamas onnistui tällä tekemään, on pysäyttämään sen liennytyskehityksen, joka oli vaikka Israelin ja Saudien välissä. Siellä oli menossa hyvää kehitystä. Myöskin Arabiemiraatit, Bahrain olivat tehneet nämä Abraham-sopimukset Israelin kanssa. Ja tähän asiaan nyt Hamas iski siihen, että Israel on pystynyt liennyttämään välejä muuhun arabimaan. Oliko se Hamasin motiivi? Uskon, että se on osa sitä motiivia. Siellä oli
Hamasilla varmasti palestinalaisilla sellainen tunne, että he jäävät nyt tässä niin kuin sivuosan esittäjäksi, kun Israelin ja arabimaailman suhteet paranevat. Mm. Ja tässä oli varmasti myöskin ja on Iranin tuki Hamasille ja tietysti Hizbollahille, jossa pyritään siihen, että vaikeutetaan tämän alueen tilannetta, vaikeutetaan Israelin tilannetta kaikin tavoin. Hamasin julkilausuttu tavoite on tietysti tuhota Israel. He haluavat tuhota Israelin ja Israel nyt sitten valmistautuu tosiaan massiiviseen vastahyökkäykseen, niin minkälainen vastahyökkäys tämmöisessä tilanteessa on oikeutettu? Siellä Gazassahan on tietysti paitsi niin kuin hamaslaisia ja Hamasin tukijoita, iso osa kansasta itse asiassa tukee Hamasia, mutta siellä on myös ihmisiä, jotka pitää Hamasia ihan niin kuin järkyttävänä terroristijärjestönä. Siellä on lapsia, siellä on siviileitä. Tein aikanaan työtä 2003-2004 Israelin ja Palestinan välissä näissä ympäristöarvioinnissa. Kävin usein Gazassa silloin ennen kuin se tuli kokonaan Hamasin kontrolloimaksi, mutta siellä oli jo tilanteita, jossa palestinalaispoliisi juoksi pakoon Hamasin taistelijoita. Olin itsekin todistamassa muutamia aika vaarallisia tilanteita ja siinä näki sen jännitteen, joka Gazan sisällä oli Hamasin ja muiden toimijoiden välissä. Ja sitten Hamas on saanut siellä Gazassa dominanssin ja on aivan totta, että kun sinne sitten isketään, niin alue, jossa useampia miljoonia ihmisiä asuu, niin totta kai siellä sitten on siviilitkin tulen alla. Olisi erittäin tärkeää, että sieltä aukeaisi humanitaarinen käytävä Egyptin suuntaan ja ne siviilit, joiden on pakko päästä turvaan, niin pääsisivät turvaan mahdollisimman nopeasti. Nythän siellä on katkaistu vesi, sähkö, ruoanjakelu varmaan on vaikeutunut. Siellähän on odotettavissa myöskin ihan tämmöinen humanitaarinen katastrofi tavallisille siviileille. Minkälaisissa oloissa ne siviilit nyt tällä hetkellä? Siellä viimeinen voimalaitos meni kiinni ja tosiaan niin kaikki on katkennut. Kyllä, oma käsitykseni on se, että lapsiperheet, tavalliset ihmiset, jotka ennen esimerkiksi saattoivat käydä kuitenkin Gazan lohkoltakin Israelissa töissä, niin ovat tietysti menettäneet tulolähteensä, mutta ovat tilanteessa, jossa sähkö- ja vedenjakelu ei toimi, niin kyllähän siitä tiedetään, että siitä seuraa myöskin tämmöinen humanitaarinen katastrofi, ehkä nälkäkatastrofi myöskin. Mikä se selittää se Hamasin valtavan suosion? Ja että tämän iskujen jälkeen se ilmeisesti on jopa niin kuin lisääntynyt. Se on ehkä lisääntynyt ja oma kuvani siitä, kun olen puhunut palestinalaisten kanssa, on monien kritiikki palestinaishallintoa kohtaan, joka toimii länsirannalla, että se ei ole tehokas, se ei ole moderni ja muuta, ja Hamas siihen verrattuna on pystynyt esimerkiksi näitä sosiaalisia ohjelmia siellä Gazassa toteuttamaan ja jollain tavalla ehkä sitten saamaan paikallista kannatusta. Mm-hmm. Ja ehkä tällainen palestinalaisten osalta se tunne, että ollaan niin kuin umpikujassa, että ei ole mitään ulospääsyä, niin se johtaa varmaan tämmöisen väkivallan täysin hyväksymättömään, ei hyväksyttävän väkivallan käyttöön ja väkivallan ihannointiin. Mm. Ja kävin itsekin semmoisissa kodeissa, joissa ihailtiin näitä marttyyreitä, ihailtiin sitä, että lapset olivat heittäneet kiviä ja heitä oli sitten ammuttu ja näin poispäin. Että siitä tulee hyvin negatiivinen kulttuuri tällaisessa tilanteessa. Mm. Mikä on Venäjän rooli tämän terrorijärjestön aloittamassa hyökkäyksessä? Onko se Venäjä taustalla siellä? Venäjä iski vain niin kuin alle 24 tuntia myöhemmin todennäköisesti sitten niin kuin näihin kaasuputkiin. No, tämä on kiinnostava asia. Presidentti Putinin aikanahan Venäjä on jonkin verran liennyttänyt suhdettaan Israeliin. Ja Venäjä on jopa niin kuin tunnustanut näitä juutalaisia omiksi kansalaisiksi, jotka alun perin pakenivat Venäjältä ja etsivät suojaa Israelista. Ja jos olen oikein ymmärtänyt, niin Israelhan ei ole kovin sanoin kritisoinut Venäjää tästä Ukrainan sodasta. Että tässä on hyvin erikoinen asetelma ja se johtuu ilmeisesti tästä Venäjältä tulleiden kansalaisten suuresta määrästä myöskin Israelissa. Siinähän on paljon näitä, jotka on settlementteihin asutettu ja muuta on alun perin tullut Venäjältä. Että tämä Venäjä-Israel-suhde, sitä kannattaa kyllä katsoa monesta näkökulmasta, mutta totta kai Venäjä on perinteisesti ollut arabimaiden tukija ja pyrkii varmaan vaikuttamaan siihen, että tämä USA:n tukema rauhansuunnitelma Lähi-idässä, joka juuri sisälsi tämän arabimaiden liennyttämisen Israelin suhteen, niin jollain tavalla häiriintyy tai tuhoutuu. Mm. Mutta ehkä Iran olisi sellainen, jonka näkisin tässä niin kuin suurimpana taustavoimana. Pitäisikö Suomen lopettaa kehitysyhteistyö tuonne palestinalaisalueelle? Sitä rahaa on siis valunut ihan kouluihin, jos opetetaan hyvinkin tämmöistä antisemitististä opetusta. Siellä on käytetty, raha on mennyt tämän YK:n palestinalaisjärjestön UNRWAn kautta. Siellä on mennyt rahaa todellakin koulujen ylläpitoon, joka sinänsä on hyvä asia, että lapset ovat koulussa, eivätkä jossain pahanteossa.
on mennyt rahaa palestinaishallinnon tukemiseen, joka siis on eri asia kuin tämä Hamas, joka vastustaa Hamasia ja tämä Fatahin palestinaishallinto. Minusta on hyvä nyt, että käydään läpi tarkkaan, mitkä on ne tehokkaimmat tavat tukea ihan tavallisia palestinalaisia. Ja minusta sitä rahaa pitäisi käyttää hyvin tarkasti ehdollisesti niin, että vain sellaiset, jotka tukee aidosti rauhanprosessia, sellaiset toiminnot, niitä voidaan rahoittaa. Mutta et lopettaisi kokonaan? En lopettaisi kokonaan, ja siellä varmasti tulee humanitaariselle avulle erittäin suuri tarve, kun ajattelee nyt sodan kehitystä tästä eteenpäin, ja humanitaarista apua ei voi poliittisesti ehdollistaa. Miten on mahdollista, että Hamas onnistui tuossa iskussa, kun Israel nyt tunnetaan siitä, että siellä on maailman parhaita sotilastiedusteluja, ja tätä iskua on valmisteltu kuukausitolkulla? Tämä on tämä suuri ihme, ja monet ovat vähän sitten syyttävälläkin sormella pääministeri Netanjahun kohdistaneet kritiikkiä ja sanoneet, että hän on kiinnittänyt huomiota muihin asioihin. On ollut näitä oikeuslaitoskysymyksiä ja tämän tyyppisiä, joissa hänen virkakautensa on nyt ollut paljon esillä. Ja en tiedä, olisiko sitten jollain tavalla armeijan puolella ollut alhaisempi motivaatio tai jotain tällaista viedä eteenpäin näitä tiedustelutoimia, mutta sitä ihmettelee ulkopuolinen, kun Israel on ollut tunnettu siitä, että se pystyy seuraamaan aivan neliömetriltä, mitä tapahtuu Gazan lohkolla, niin en ymmärrä, miten tätä ei ole voitu seurata. Ja tästä tulee tietysti iso opetus kaikille muillekin maille, että yllätyksiä voi tapahtua ja tiedustelun pitää kiinnittää huomiota. YK:n turvallisuusneuvosto ei pystynyt yksimieliseen julkilausumaan tästä ja ei niin kuin edes tuominut Hamasin toimintaa. Niin mistä tämä kertoo? Onko tämä YK:n turvallisuusneuvosto nyt sitten ihan hampaaton? No, YK:n turvallisuusneuvostohan on hyytynyt sekä tässä asiassa että hyytyi aikaisemmin Ukraina-kysymyksessä. Kyllä. Ei pystynyt ottamaan siihen kantaa. Ja sitten se moraalisen vastuun Ukraina-kysymyksessä otti YK:n yleiskokous, joka selvin luvun yli 140 maata äänesti Venäjää vastaan tässä Venäjän hyökkäyksessä Ukrainaan. Ja tavallaan se antaa semmoista pientä toivoa, että enemmistö kuitenkin tässä asiassa näki oikealla tavalla. Panisin aika paljon painetta nyt YK:n pääsihteeriin ja ajattelisin, että Antonio Guterres, hän on siinä asemassa, että hän voisi olla se totuuden puhuja tässä tilanteessa sekä tuomita Hamasin iskun vahvasti, että miettiä, mikä olisi se Lähi-idän kestävä rauhan ratkaisu. Ja tiedän, että hän olisi kyykäs siihen, mutta odotan, että YK:n pääsihteeri korottaisi äänensä tässä tilanteessa. Miksi hän sanoi mitä? Tätä mietin itsekin. Niin. Mitä sille turvallisuusneuvostolle pitäisi tehdä, jos siitä ei ole mihinkään? No, pitkällä aikavälillä tietysti on tämä iso kysymys, että mihin YK kehittyy. Mehän tähtäämme itse tuonne turvaneuvoston jäsenyyteen. Suomena edellisellä kerrallahan se ei onnistunut, niin tulee tietysti uuden presidentin kaudella esille se vuosiksi 2019 ja 2030. Ja olisi tärkeää, että olisimme osana sitä rintamaa, joka haluaa uudistaa YK:ta. Tuoda ehkä se jollain tavalla myöskin turvaneuvoston päivittää tähän päivään. Kyllähän tämä vanhojen ydinasevaltojen veto-oikeus, niin kuin nyt on nähty sellaisissa kysymyksissä, missä he itse ovat sodan aloittaneet, niin onhan tämä aivan mahdoton tilanne. Tietysti kahden valtion mallia Suomikin sinne kannattaa, mutta nyt tämä tilanne on eskaloitunut ja ihan hirvittävä sota siellä päällä, niin onko tämmöinen enää niinkö ollenkaan mahdollista tämän jälkeen? Ainakaan niinkö lähitulevaisuudessa. Sanotaan näin, että ei pitäisi luopua koskaan toivosta. Ja ne kontaktit, mitä itselläni on ollut palestinalaisalueeseen ja israelilaisiin, niin meillä on siis Suomessakin pidetty tämmöisiä niin sanottua track 2 kokouksia, joissa on mietitty, miten kansalaisyhteiskunnat voivat kohdata, ja meillä on ollut täällä palestinalaisia tapaamassa israelilaisia. Olen osallistunut itsekin sellaisiin tapaamisiin. Siellä on entisiä kansanedustajia, siellä on entisiä ministereitä ollut tällaisissa tapaamissa mukana, ja halu siihen, että dialogia pystyttäisiin käymään, on olemassa. Ja kyllähän tämä vaatisi erittäin vahvaa niin kuin kansainvälistä tukea, tällainen dialogin pääseminen. Se vaatisi tietysti suurvaltojen tukea, että näin tähän päästään. Ja en näe mitään muutakaan mahdollisuutta, että etsitään tällaista rauhallista ratkaisua, rauhanomaista ratkaisua. Mennään sitten eteenpäin. Puhutaan kohta sinun arvoistasi, mutta mä kysyn itse asiassa tulla entisessä Twitterissä, X-palvelussa, kysymyksiä sinulle. Ja ihan kaikkein eniten kysymyksiä tuli Al-Holista, kuten varmaan voit ajatellakin. Teit ulkoministerinä päätöksen Al-Holin leirillä olevien suomalaisten kotiuttamisesta ja sait siitä sitten perustuslakivaliokunta totesi, että toimit siinä lainvastaisesti. Mä esitän sulle yhden kysymyksen. Se tulee jihadismin tutkijan
Juha Saariselta, maanpuolustuskorkeakoulusta. Hän kysyy näin, että mikä oli Al-Hol kotiutuspäätöstä tehtäessä hallituksen käsitys ISISin toimintaan osallistuneiden naisten roolissa, erityisesti Suomesta konfliktialueelle lähteneiden tapauksessa, ja miten tämä tilannekuva vaikutti hallituksen tekemään päätökseen? Eli hieman monimutkaisesti kysynyt tämän, mutta mä tulkitsisin, että hän kysyy näin, että hän tarkoittaa sitä, että oliko hallitus varmistunut, että nämä Suomeen palaneet naiset eivät olleet osallistuneet terroristiseen toimintaan. Ensinnäkin ehkä tämä on hyvä mainita se, että lähdimme siitä, että tuomme 26 lasta siltä leiriltä pois, lapsia, jotka ovat Suomen kansalaisia, ja se vertailuajatus oli se, että jos jätämme Suomen kansalaisia pitkiksi ajoiksi, ehkä vuosiksi leirille, heiltä Suomen kansalaisuus ei poistu. Jonakin päivänä he ovat sitten ehkä sopeutuneita hyvin terroristiseen ajatteluun siellä leirillä, jossa on semmoinen henki tällä Al-Holin leirillä, ja ovat kuitenkin Suomen kansalaisia. Nähtiin, että tämä on suurempi uhka kuin se, että tuomme pienet lapset sitten Suomeen. Sitten näiden äitien osalta kävimme läpi sen, voitaisiinko lapset tuoda ilman äitejä. Kurdihallinto, joka piti tätä Al-Holin leirejä, sanoi, että se on mahdotonta, he eivät tule siihen suostumaan. Sitten kysyimme, onko heillä tietoa näiden äitien taustoista. Ja kurdihallintohan itse käynnisti joitakin oikeusprosesseja, joitakin muunmaalaisia naisia vastaan, mutta oli todennut lopuksi, että näillä suomalaisilla naisilla, joita sitten oli näiden lasten mukana tuli, heillä ei ollut mitään tietoa heidän terroristisesta toiminnastaan tai rikollisesta toiminnastaan. Joten kurdihallinnon kautta tämä katsottiin läpi, ja sitten kun perheet tulivat, lapset ja äidit olivat mukana, meillä viranomaiset tietysti tekivät täällä asianomaisen tutkinnan. Ja siihen en sen enempää puutu. Meillä tietysti myöskin turvallisuusviranomaiset seuraavat näitä perheitä. Tämä oli se prosessi. Kuitenkin ihmiset, jotka ovat lähteneet sinne sitten vapaaehtoisesti, voiko tällaisesta asiasta ylipäätänsä saada varmuutta? No en tiedä. Poliisi on ehkä oikea henkilö vastaamaan, ja sitten kurdiviranomaiset, jotka kuitenkin seurasivat sitä ISISin toimintaa läheltä niin hyvin kuin voidaan saada selville. Se ihmisten toiminta on uskoakseni tässä toimittu. Konsulipäällikkö Pasi Tuominen arvosteli vahvasti sinun johtamistasi, ja hän sanoi, että sinä johdat pelolla. Niin pitääkö tuo luonnehdinta paikkaansa? No en kyllä pelolla johda, mutta tietysti olen sellainen henkilö, joka pyrkii saamaan päätöksiä aikaan ja pyrkii saamaan tehokkuutta toimintaan aikaan. Ja silloin kun tämä kysymys Al-Holista oli pöydällä, niin koitettiin etsiä sellaisia tapoja myöskin ministeriössä, jossa pystytään sitten näitä lapsia auttamaan. Meillähän oli myöskin sitten oikeuskanslerin kannanotto, jossa todettiin, että lasten auttaminen kaikissa niissä olosuhteissa, missä se on mahdollista, niin kuuluu hallituksen velvollisuuksiin. Ja tähän perustui sitten tämä hallituksen periaatepäätös myös. Perustuslakivaliokunta kuitenkin totesi, että toimit siinä lainvastaisesti, niin kadutko jotain? Olisiko pitänyt tehdä jotain toisin? Perustuslakivaliokuntahan käsitteli sitä Al-Holin kokonaisuutta, ja sitten tässä yhdessä kysymyksessä näissä virkahenkilöjärjestelyissä totesi, että siinä on moitittavaa, ja siitä olen ottanut moitteet vastaan. Ja totta kai sen osalta toimisin toisin. Al-Holin lasten tuomisessa Suomeen ei ollut perustuslakivaliokunnan mukaan moitittavaa. Niin, harkitsit eroa tuon kohuaikaan, niin oliko se, kuinka tiukka paikka se sinulle oli sinun oman urasi aikana? No sanotaan, että kun se perustuslakivaliokunnan käsittelyhän venyi ja venyi, se oli lähes vuoden mittainen, niin totta kai sanoin myöskin oman puolueeni johdolle, että jos se heitä rasittaa liikaa, että ministeri on tällaisessa löysässä hirressä, niin totta kai tarjoan paikkani ja tarvittaessa väisty, mutta sitten vihreiden kanta oli se, että siihen ei ole tarvetta, ja hallituksen myöskin puolella niin nautin luottamusta, eli sain tukea myöskin hallituskumppaneilta. Mutta noin niin kuin henkilönä, ihmisenä, kuinka raskasta se oli sinulle? No sanotaan, että poliittisella uralla joutuu monenlaisiin manövereihin, ja ehkä se kovin on ollut kuitenkin aikanaan tuo Natura-asian käsittely, joka myöskin oli semmoinen pitkä ja venyvä ja paukkuva prosessi, että politiikassa pitää olla vähän sitä paksua nahkaakin. Puhutaan sitten hieman sinun arvoistasi. Sinä olet väittänyt, että et ole punavihreiden ehdokas. Miten niin? No oma taustanihan on se, että olen ollut perustamassa vihreätä liikettä, ja olen ollut perustamassa sitä sen takia, että seurasin paljon esimerkiksi vasemmistolaista keskustelua silloin. Nyt puhutaan 70-luvusta, 80-luvusta, ja oli sellaisia ajatuksia, että Neuvostoliitossa voisi hoitaa ympäristöasiat paremmin tai sosialismin piirissä tai näin poispäin. Ja itse en siihen uskonut näin, että Neuvostoliitto tulee kaatumaan näihin omiin ympäristöön ja muihin ongelmiinsa. Ja oli kuitenkin tarpeen tehdä jotakin ympäristökysymysten puitteissa. Ja silloin olin perustamassa vihreätä liikettä, ja olen aina ajatellut, että se on eri asia kuin sitten vaikka
vaikka sen ajan taistolaisuusliike tai muu. Oletko enemmän vasemmalla vai oikealla? No en, arvokartoissa olet siellä vasemmalla kylläkin. No arvokartoissa ajattelen, että olen vahvasti sitonut ympäristökysymyksiin ja olen ollut, jos katsoo niin kuin peruutuspeiliin, niin olen ollut hirveän tyytyväinen siitä, että silloin kun 78-luvulla alkoi näitä ympäristöasioista puhua, niin tänä päivänä niistä on tullut aivan valtavirtaa ja teollisuus, talouselämä pitää niitä oikeastaan aivan keskeisenä arvoina. No, oletko enemmän kansallismielinen kuin globaali vai toisinpäin? Kumpi? Olen isänmaallinen ja minun isänmaallisuuteni kuuluu se, että pidämme huolta Suomen turvallisuudesta, pidämme huolta tästä kansasta ja sen elinmahdollisuuksista tulevaisuuteen, mutta liitän siihen isänmaallisuuteen ympäristön, ilmaston, luontokadun ehkäisyyn. Pidän näitä ympäristöarvoja myöskin tärkeänä osana isänmaallisuutta. Sitten myös kysymys, joka sinulle esitettiin tuolla X-palvelussa ja jonka on kysynyt aika monelta muultakin presidenttiehdokkaalta. Kuinka monta sukupuolta meillä on? No biologisia sukupuolia varmaan kaksi ja sitten identiteettisukupuolia on suuri joukko. Miten sinä määrittelet sanan nainen? Ei siihen kai mitään määritelmää tarvita. Kai joku määritelmä kuitenkin. Tämä on kauhean vaikea kysymys, kukaan ei oikein osaa siihen sanoa sitten mitään. Näin varmaan. Et vastaa? Ei ole minulla mitään erityistä määritelmää. Pitääkö miehen avata ovi naiselle? Se on kohtelias tapa. Kohtelias tapa. Uskotko sinä Jumalaan? Kyllä. Uskon, että on korkeampia voimia. Pitääkö Tiitisen lista julkaista? Mielestäni se pitäisi julkaista, mutta varmasti sellaisessa yhteydessä, jossa koko tämä Neuvostoliiton DDR, muiden sosialististen maiden vakoiluverkosto Suomessa tutkittaisiin ja selvitettäisiin. Nyt puhutaan vain yhdestä listasta, mutta minusta olisi tärkeää, että koko se ajankuva avattaisiin ja se vaatisi varmaan perusteellista tutkimusta. Onko vain miehille suunnattu asepalvelus tasa-arvo-ongelma? Olen huomannut, että keskustelussa se nousee vahvasti esiin. Ajattelen niin, että voisi olla yhteiset kutsunnat molemmille sukupuolille ja sitten ehkä yhteinen tämmöinen väestönsuojelu, ensiapukoulutus, joka koskisi kaikkia. Monet naiset ottavat yhteyttä ja sanovat, että kun kaikilla kansalaisilla on maanpuolustusvelvollisuus, mutta vain miehiä koulutetaan sitten asepalveluksen kautta, niin miksi on näin? Ja minusta siihen pitäisi saada joku vastaus, miten tähän maanpuolustusvelvollisuuteen voitaisiin kaikkia kouluttaa. Eli pitäisikö naiset sitten pakottaa myöskin inttiin? No, mielestäni tämmöinen väestönsuojelu, ensiapukoulutus voisi olla kaikille. Se ei välttämättä ole sama kuin intti, mutta puolustusvoimathan sanoo, että me emme tarvitse kaikkia niitä, joita sitten tulisi, kun molemmat sukupuolet olisivat koulutuksessa. Tämä on vähän kustannuskysymyskin, mutta minusta olisi hyvä, että olisi tämmöinen peruskoulutus kaikille. Kuinka pitkä se olisi? En osaa sanoa sen, mikä olisi järkevää, varmaan muutaman kuukauden mittana. Mikä on rohkein asia, mitä sinä olet elämässäsi tehnyt? No, olen tehnyt montakin rohkeaa asiaa, mutta se, että tein työtä 8 vuotta YK-tehtävissä kriisialueilla ja sitten EU-tehtävissä tuolla Sudanissa, Darfurissa, niin oli monessa sellaisessa paikassa, minne muut neuvottelijat ja muut kansainväliset toimijat eivät menneet. Oli juuri näiden islamististen ryhmien ja muiden kanssa tekemisissä, esimerkiksi Darfurin rauhanprosessissa. Sain siitä silloin paljon kiitosta. Pekka Haavisto, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitoksia. Ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Silloin presidenttitentit jatkuvat ja lauteilla silloin Olli Rehn. Moikka! Thank you.